Juha tässä Kuopion Powergripiltä moi. Upper Park Disc Golf Shift. 2022 vuonna uudistettu kevyt premium-reppu. Repun suunnittelu ja muotoilu on käytetty selkeästi enemmän aikaa. Laukku soveltuu noin 18 kiekolle, vähän riippuen siitä, miten ja millä haluat reppua täyttää. Repun molemmin puoli on kaksi sivutaskua vaikka puttereille. Taskoja löytyy kätevästi myös vyötärähihnalta, johon on saatu pari vetoketjullista pikkutaskua, esim. Mihin voit sijoittaa arvotavaroita tai pientä evästä. Noin litraselle pullolle tasku löytyy kätevästi heti keskeltä repun selkäosaa. Jos kaipaat kevyempää reppua, mutta et halua pudottaa laatuvaatimuksiasi, niin Upper Parkin Shift sopii sinulle kuin nenäpää. Harvaa laukkua on näin mukava kantaa kierroksella mukana. Shiftin voit hankkia myymälöistämme tai verkkokaupasta osoitteesta powergrip.fi.